No niin, tervehdys vaan taas kaikille teille katsojille. Tänään mä tulin kertomaan teille ainoasta sodissa kaatuneesta merivoimien Mannerheim-ristin ritarista Osmo Kivilinnasta. Jos sä voisit tilata tämän mun kanavan, niin se olisi ihan tosi mahtava homma, mutta eiköhän me lähetä tästä suoraan videon pariin. Tuleva marskiritari Osmo Kivilinna syntyi Suomen Turussa 29. marraskuuta vuonna 1910. Hänen isänsä toimi posteliaanina, joten heidän perheensä liikkui ympäri Suomen aika vikkelään tahtiin. Osmo suorittikin ylioppilastutkintonsa aika kaukana Turusta, nimittäin Oulussa, vuonna 1930. Samana vuonna, kun hän valmistui ylioppilaaksi, niin hän aloittikin varusmiespalveluksensa, jonka hän suoritti Helsingin rannikkolaivastossa. Hän ehti tämän lisäksi aloittaa vielä merisotakoulun, eli vuonna 1930 Osmon elämässä tapahtui paljon. Tämän Osmon merisotakoulun aikana hän näytti hänen kekseliäisyyttään aika hienolla tavalla. Hän nimittäin harhautti tämän kadettikurssinsa aikana päivystäjää, jonka johdosta hän poistui ilman lupaa kasarmialueelta. Esikunnassa tätä kekseliäisyyttä ei katsottu tietenkään kauhean hyvällä, ja niinpä kadetti Osmo sai tästä tempauksesta 14 vuorokauden arestin. Kadettikoulun aikana Osmo ylennettiin aliluutnantiksi, pian tämän jälkeen luutnantiksi ja juuri jatkosodan alla kapteeniluutnantiksi. Talvisodan syttyessä Osmo toimi toimistopäällikkönä Helsingin lohkolla ja hän jatkoi tässä tehtävässä vuoteen 1941 asti. Tämän lisäksi talvisodan jälkeen hän oli mukana, kun Helsingin sekä Porkkalan edustalta poistettiin miinoja. Jatkosodassa kuitenkin Osmon työnkuvaan tuli muutoksia, ja hän toimi päällikkönä miinalaiva Riilahdella. Tämän lisäksi hän toimi ensimmäisen miinalaivuen laivuen päällikkönä vuonna 1943. Elikkä hänen sodan ajan tehtäviinsä kuului merien miinoitus, vihollisten miinojen paikallistaminen sekä sitten niiden miinojen poistaminen. Monet näistä miinalaskutehtävistä olivat tämmöisiä aika rohkeita, sillä merelläkin oli erittäin suuri vaara vihollisista. Kuvitelkaa, että kesällä vuonna 1942 pelkästään 23 miinoitusmatkalla veteen laskettiin yli 1700 miinaa. Osmo oli äärimmäisen esimerkillinen kapu, ja tästä hyvästä hänen laivaston komentaja, kommodori Eero Rahola, esitti häntä Mannerheim-ristin ritariksi. Ylipäällikkö on 8.3.43 nimittänyt Vapauden ristin toisen luokan Mannerheim-ristin ritariksi kapteeniluutnantti Osmo Kullervo Kivilinnan. Kapteeniluutnantti Kivilinna on osoittanut esimerkillistä rohkeutta ja uupumatonta intoa sekä neuvokkuutta toimiessaan miinanlaskijan päällikkönä. Miinoitus, miinan raivaus ja saattopalvelu ovat olleet hänen erikoisalojaan. Laivastollemme aivan ensiarvoisen saattoraivauksen suoritti kapteeniluutnantti Kivilinna elokuussa vuonna 1941, jolloin tapahtui marssi ainutlaatuisen vaikeissa olosuhteissa Hangon ohitse mainitun vuokra-alueen ollessa vielä vihollisen hallussa. Tämä operaatio, joka näytti mahdottomalta toteuttaa silloisten olosuhteiden vallitessa, suoritettiin kaikesta huolimatta suomalaisten meriupseereiden päättävän toiminnan tuloksena. Erityisesti kunnostautui tällöin kapteeniluutnantti Kivilinna. Tallinnaa ja Hankoa evakuoidessaan sai vihollinen karvaasti kokea kapteeniluutnantti Kivilinnan miinoitusten tehokkuuden. Vaikea on edes osapuilleenkaan määritellä suomalaisten miinakenttien saalista, mutta se on joka tapauksessa arvioitu kymmeniksi tuhotuiksi vihollisaluksiksi. Kuluneen kesän aikana kapteeniluutnantti Kivilinna on suorittanut hyvin lukuisia miinoituksia. Hänen osalleen ovat melkein poikkeuksetta aina sattuneet vaarallisimmille vesialueille laskettavat miinoitukset, mitkä hän on suorittanut suurimmalla rohkeudella ja tarmolla. Ja näin Osmosta tuli Mannerheim-ristin ritari numero 105. Merellä käytyyn sotaan liittyen ei historiassa puhuta paljoakaan, mutta Osmon neuvokkuus tuolla merellä ollessa on ollut äärimmäisen tärkeää. Niin tärkeää, että sitä on hankala edes kuvailla.
Sodissa on kuitenkin aina varjopuolensa, ja Osmo joutui valitettavasti kokemaan tämän varjopuolen. Meriemme sankaripuolustaja oli tällä tutulla miinalaiva Riilahdella, kun eräänä yönä 23. elokuuta vuonna 1943 tähän miinalaivaan osui torpedo. Miinalaiva Riilahti oli ollut torjumassa tällaista vihollisten sukellusvenettä. Tämän johdosta tämän laivan moottorit oli sammutettu, jotta kuuntelijat kuulisivat paremmin, mikä vihollisen laivuetta olisi liikkeellä. Kello oli tuolloin 2 yöllä, ja tämä miinalaiva oli tuolloin Suursaaren länsipuolella. Yhtäkkiä Riilahden tähystäjä paikansi vihollisaluksia, ja hän suoritti hälytyksen, mutta liian myöhään. Laivan moottoreita ei saatu käynnistettyä tarpeeksi nopeasti, ja vihollisten moottoritorpedovene ampui Riilahtea torpedolla suoraan kylkeen. Näiden torpedojen iskusta miinalaiva Riilahti upposi vähän niin kuin Titanic. Se katkesi kahtia, kaatui ja upposi nopeasti muutamassa minuutissa yli 50 metrin syvyyteen meren pohjaan. Tämä alus vei mukanaan 23 suomalaista merimiestä. Osmo ei kuitenkaan lähtenyt vielä. Tämä miinalaiva ei vienyt häntä meren pohjaan. Tämän miinalaivan mukana oli ollut tämmöinen pieni vartiovene, ja tässä vartiovenessä olleet löysivät Osmon merestä. Osmo oli kuitenkin haavoittunut todella vaikeasti alavartaloon, ja vaikka hänet saatiinkin nopeasti kohti sotasairaalaa, niin hän menehtyi matkalla leikkaussaliin. Osmo oli ainut merivoimien 7 ritarista, joka kaatui sodan aikana. Sankaripuolustaja Osmo haudattiin Turun sankarihautausmaalle. Hänen Mannerheim-ristinsä koki myös kohtalon, koska se upposi tämän miinalaiva Riilahden mukana meren pohjaan. Tästä rististä valmistettiin kuitenkin uusi kappale, joka on hänen suvunsa hallussa vielä tänäkin päivänä. Niin kuin aina, niin mä tein tämän videon ihan täysin suuresta kunnioituksesta meidän sotaveteraanejamme kohtaan. Mä haluan kertoa teille nämä asiat, ja mulle henkilökohtaisesti on jostain syystä tosi tärkeää, että nämä asiat eivät unohdu ikinä. Kiitos kun katsoit mun videon. Heitä vaikka joku kommentti, että mitä mieltä olit tästä tarinasta. Mutta ei mitään muuta kuin katsotaan taas seuraavalla videolla. Se on moro!